No, tähän on ehkä kaksi vastausta. Eli toisaalta luoda semmoinen veron ja muun sääntelykehikko, joka tosissaan ohjaa pitkälle jänteeseen 2035, erityisesti energiaa ja liikenteen niin verotusratkaisut. Ja sitten toinen on se, että nyt kun me käytetään tämmöinen elvytyspurske tässä, niin että se ohjaa tavallaan myös kestävään infraan ja vähähiiliseen infraan. Niin näillä. Nämä mä sanoisin.